Hei. Hei hei. Mä olin tuolta Softatalo Oystä. Ja koska te olette hirveän hyvä ja tärkeä yhteistyökumppani meille, niin me haluttaisiin antaa teidän kaikille työntekijöille tällaiset USB-tiksit. No voi kiitos. Tää on tosi ystävällistä. Eikö ookin? Ja jos sä haluat olla oikein tosi ystävällinen, niin kytke tilalla kaikkien koneisiin nämä USB-tikut. Porkat yllättyy iloisesti aamulla. Tosi hyvä idea. Kiitti.